Moi kaikille! Moikka! Tänään ajatteltiin vähän keskustella ekotasosta, että miten se vaikuttaa meissä ja miten se joskus hallitsee meitä ilman, että me tiedostetaan sitä. Kyllä. Aloitetaan ehkä sillä tavalla, että kysytään. Sitten voidaan avaa sillä tavalla sitä keskustelua ehkä ja syvemmin ja katsotaanpas, että mihin tämä video menee ja mihin tämä video vie meidät ja mitä kaikkea sieltä sitten avautuu siitä aiheesta. Se on kyllä tosi mielenkiintoinen aihe ylipäätään ja ollut meillä tänä vuonna enemmän esillä. Joo, lähikuukausina ehkä enemmän niin kuin kaikki se prosessi siihen. Että joo, mä vois aloittaa kysymyksellä, että me ei kyllä mennä siihen, että me aletaan käsittelemään ylipäätään mitä ego tarkoittaa. Jokaisella on varmaan oma näkemys ja käsitys siitä muutenkin. Ja sen ihan ok, miten kukin näkee sen. Mutta mitä sä on alkanut huomaamaan sun egoa ja sun ekotasoa tai sitä ego-olemusta sinussa? Että onko sillä jonkinlainen muotoa tai minkälainen se on ja miten se ilmaantuu sinussa ja mitä sä oot enemmän alkanut keskittymään siihen? Okei, tosi paljon kysymyksiä. Mistä mä aloitan? Niin kuin silleen, että saat ihan vapaasti niin kuin vaikka Okei. mitä susta tuntuu avaa sitä sinussa. Joo. Mä olen huomannut, että ekotaso on kyllä tosi ovela ja mielenkiintoinen. Ja kyllä se palvelee myös tosi paljon. Mutta siis alussa oli ehkä vähän vaikea huomata, milloin minussa puhui ego ja milloin ei. Mutta kun mä olen alannut tarkkailemaan sitä tosi paljon, tosi syvällisesti, sit mä olen huomannut, että kaikki tunteet tulee esille egosta, siis ihmisestä. Ja aina ihmisillä on egotaso, ihan kaikilla. Ja se ei tarkoita, että se on pahaa, mutta siis se, että kun me huomataan se ja oikeasti tunnistetaan, milloin se on meissä esillä, sitten se ei pysty ottamaan sitä kontrollia meistä. Ja sen mä olen huomannut, että itsessään joskus kun tulee jotkut tunteet esille, että jotkut ihmiset tuo meissä tunteita esille, sitten se on se ego ja reagoinko mä niiden tunteiden aikana sillä ihmisellä. Tai keskittynkö mä siinä samassa vaan itseeni ja tunnen ne tunteet loppuun asti. Ja sitten kyllä se ego, se ei halua sitä. Se haluaa hallitsea meitä useasti. Ja sitten mä olen jo huomannut, että kun milloin ego sitten tulee enemmän esillä. Ja olen huomannut myös enemmän muissakin ihmisissä, milloin on ego esillä ihan normaalista puheestakin. Ja se on tosi hyvä jotenkin, että tietää heti milloin sen esillä. Koska itse olen aikaisemmin myös ollut aika epätietoinen siitä ja olen ajatellut, että minä olen sellainen, kuten mä olen. Mutta kun ihmisessä on niin paljon eri tasoja ja ne eri tasot on, se riippuu joskus enemmän esillä. Ja jotkut ihmiset on antanut koko kontrollin omalle egolle. Mutta joo, kun oppi tuntemaan oman egon, sitten voi itse olla oman elämän hallitsija. Tai oliko sulle joku kysymys vielä, mä en enää muista. Mun mielestä aika hyvin avautut siihen, että miten sen
Joo. Joo, että se on kyllä mielenkiintoinen, kun mä itse ensimmäistä kertaa tutustuin siihen ekoon tai menin siihen tutkiskelemaan sitä, kun tehtiin se päivä sun kanssa, kun on oikeasti tutustunut siihen ekoon kunnolla, niin mä näin energeettisesti, kun meillä on sitten aurakenttää, sitten meillä on se energiakeskukset eli chakrat, meillä on tosi paljon niin kuin eri tasoja, niin me mentiin katsomaan yhdessä, että miten se niin kuin eko näyttää energeettisesti, eli niin kuin se on yhteydessä meidän auraan kenttään, mutta sillä on myös niin kuin oma semmoinen kerros tai taso, ja sitten se saattaa olla joillain ohuempi, joka on työskentellyt sen kanssa tosi paljon ja alkanut erottumaan. Sitten joillekin se saa olla sen, yleisesti se on niin kuin tumma, ja sitten se saattaa olla niin kuin tosi paksu semmoinen kerros joilla ihmisillä. Ja sitä hän niinku kyllä pystyy niinku katsomaan, jos niinku on enemmän sellainen intuitiivinen. Kyllä, että sitä pystyy niinku katsomaan. Ja olen huomannut, että sitä pystyy myös katsomaan sillä tavalla, että kun ihminen puhuu, että tulee se ekosta käsin oleva puhe, tai tuleeko se sieltä puhtaasta tietoisuudesta. Ja olen itse niinku kokenut, että kun mä tutustuin siihen ekoon sitten myös niinku face to face, eli niinku kasvatusten, niin kyllä hän on semmoinen tosi haavoittunut ja halusi suojata kaikilla tavalla. Ja sitten hän myös näytti niitä tilanteita elämässä, missä hän on oikeasti ollut niinku suojaamassa sen ikään kuin semmoinen kaveri tai ylisuojeleva vanhempa, semmoinen ylisuojeleva kaveri sit sanotusti, tai vanhempi, joka niinku haluaa kontrolloida ehkä liikaa tai liiankin paljon haluaa sitä, mitä mä sanon, semmoista, että kaikkein hyvin ja se selviytymistila on tosi aktiivinen, koska hän sillä niinku työskentelee. Niin se on kyllä tosi mielenkiintoinen, miten se sieltä sitten... Mun pitää päästä kissaan. Oh my god. niin hän halusi olla yksi osa meidän livestä tai videosta. Niin... Joo, ja siis ihan kaikilla eläimillä on myös ekotaso. Ja se kyllä palvelee meitä. Emme pystyisi täällä planeetalla elämään ilman ekotasoa. Kyllä. Että ei tarvitse vihata sitä, että jotenkin päästä irti siitä kokonaan, vaan tunnistaa siis, että jos se ylisuojelee meitä, että se estää meitä tekemästä jotain, mikä vie meidät eteenpäin hyvällä tavalla elämässä. Joo, koska on niitä positiivisia asioita, millä tavalla se suojaa tai kaikki ne hyvät tunteet tai kaikki, niin sen takia on vähän välillä ehkä vaikea huomatakin, että minkä takia ihmisellä on vaikea astua niin kuin Matrixin ulkopuolelta, jossa sieltä ekosta käsin ohjaa. Niin se just sen takia, koska siellä on myös hyviä asioita, mitä se palvelee. Ja vähän vaikea jopa luopua niistä, koska sehän on yksi osa sinusta ja hän on niin kuin sinun energioissa. Mutta on mahdollista myös erottaa sitä jokaisessa tilanteessa, missä tarvitaan sitä että toimiko se ekosta käsin tai toimiko se sieltä korkeammasta parhaimmalla puhtaasta alkulähteestä käsin olevasta tietoisuudesta. Niin jos sä osaat niinku erottaa ja alkat huomaamaankin, että tää oli sun ego, niin silloin sä tiedät, että sä voit olla niinku hyvällä tavalla kaveri, eikä kaveri ekonkaan, joka kontrolloi sinua. Et kiitos, että näin toimitaan, mutta mä halusin ehkä nyt toimia niinku korkeammasta parhaimmalla tavalla siitä käsin, tältä puhtaasta tietoisuudesta. Ja siellä voi olla esimerkiksi
jotain pelkoja tai juuri niitä tunteita, mitä Jane mainitsi. Ja jos niitä käsitellään tai mennä siitä syvempään, niin huomakin, että ne vastaukset on siellä toisella puolella ovea, kunnes sä olet niinku työskennellyt niiden kanssa. Koska juuri näin, että ego ei välttämättä halua niitä kohdata. Ja sen takia välillä riskien ottaminen, joissakin asioissa menestyminen tai uskallus tehdä sitä, mitä sä oot aikaisemmin kokeillut tai mitä vaan, niin ne tuntuu välillä tosi kaukaisilta ajatuksilla jolle ihmisillä. Ja mieli voi alkaa sabotoimaan, joka kutsutaan juuri sen niin kuin, tavallaan niin kuin sitä egoksi. Ja se kuuluu tähän matriiksiin, mutta meillä on myös ihan vaihtoehtona ja oikeus kootata itteen matriksista ulos niin sanotusti samanaikaisesti kun me ollaan täällä. Ja kuulutun tähän meidän ihmiskehoon. Meissä on ego, mutta me osataan myös nähdä sitä matriksin ulkopuolella olevien tavallaan koodeja, mikä on siellä puhtaasta tietoisuudesta käsin oleva. Onko se jotain sanottavaa tähän? Joo, mä en tiedä onko just tähän, mutta mulla tuli yksi vinkki, miten alkaa erottamaan sitä omaa egotasoa. Jos vaikka tulee joku tilanne elämässä ja sitten kun on joskus vaikea erotella, että puhuuko nyt egotaso tai mikä minussa, sitten voi kysyä, että onko tämä vastaus tai joku juttu, mihin haluaa selvennystä. Ja sitten joku sanoo sun sisällä vaikka, että älä mene sinne tai joku tapahtuma tai mikä vaan. Ja sitten voi kysyä ihan, että onko tämä valosta ja rakkaudesta tämä neuvo. Ja kyllä sä saat siihen vastauksen aina. Sä tunnistat, että sun tulee kehoon sellainen joo tai ei. Sitten sä tiedät, onko tämä valosta tai rakkaudesta. Koska ekotaso, jos se on sellainen, jos se sanoo vaikka, että älä mene sinne pelosta, sitten kyllä sä saat sen ei-vastauksen, että se ei ole valosta ja rakkaudesta. Et silloin se ego on vaan ylisuojelevaa. Kyllä, ja mä oon huomannut sitä myös ihmisten kanssa puhumassa, että jos on joku semmoinen tilanne, että tavallaan tulee se vastareaktio, halu suojata itteen, nousee pintaan jotain asioita esillä itsessään, sit tilanteesta se ihmisen kohtaan tai missä vaan, niin se vastareaktio voi tulla egosta käsin. Tai sitten sulla on just vaihtoehto kysyä, että hei, että tuliko toi, miten halu reagoida, tuliko se valosta ja rakkaudesta, tai tuliko se just sieltä egosta, ja pitääkö sitä käsitellä ja katsoa uudestaan sen tilanne, miten sitä voisi ratkaista. Että helppo se aina menee niin kuin tunteiden myllerryksessä ja puhuu mitä sylkisuuhun tuo. Mutta se on just silloin, kun ekotieto on aktiivisessa tilassa ja siellä selviytymistilassa. Ja se on se, niin kuin millä voi toimia, mutta se ei ole se korkeammalla ja parhaimmalla tavalla niin kuin toimittua. Niin kyllä mä itse olen huomannut, että kun on alkanut sitä enemmän niin kuin syvempään katsoa ja katsoa tavallaan itteeni peiliin. Ja sillä tavalla ehkä miettimään, että mitä sieltä niinku voisi reagoida johonkin asiaan, niin ehkä silloin alkanut ymmärtämään, että okei, että nyt tää on se ego, joka haluaa auttaa mua, mutta aina voi kiittää ja kieltäytyä siitä. Sen niinku tavallaan silloin, kun se oikeasti vähän hiljennut, että sä et heti toimi silloin, kun on siinä voimakkaassa tunteessa. Vaan vähän hiljentyy ja sitten niin kuin, ei ole mihinkään kiire aina. Joo, ja sitten mitä mä oon huomannut omassa elämässä, että mitä enemmän nyt on tullut esille erilaisia tilanteita, tunteita,
mitä mä olen tuntenut loppuun asti ja toki tulee vielä enemmän koko ajan niitä tunteita, mitä on hyvä tuntea loppuun asti. Sitten ympärillä olevat ihmiset, ne jotenkin, kun ne toimii vähän kuin Matrixin koodit tai ohjelmat, eli ne muut sitten heijastaa Matrixiin sitä ohjelmaa, ja eli ne heijastaa sitä, ja totta kai Matrixin se systeemi ei halua, että me nähdään niitä koodeja ja tunnetaan loppuun asti, koska sitten me koko ajan vapaututaan niistä kahleista. Ja sitten mä oon kuullut jotkut ihmiset sanoa, että älä nyt tunne niitä tunteita loppuun asti, koska mä kyllä tiedän sen, että miksi, koska sitten mä irtautun niistä kahleista ja totta kai se on sillä tavalla, ei ole hyvä juttu siihen Matrixin ohjelmalle. Ja ylipäätään, jos niinku liikkuu siihen oman heräämisen ja oman kukoistukseen, niinku alat kukoistumaan enemmän ja tunnet, että se sisäinen voima alkaa enemmän heräämään ja se sisäinen eheytyminen muuttuu voimakkaammaksi ja voimakkaammaksi, niin sitten kuten Jana sanoi, niin siellä on se matriksi ja se ego, joka ei totta kai halua. Ja sitten niitä tilanteita vaan tulee ja tulee, mutta huomaakin, että ne on vaan niinku kylmästi vaan mentävää läpi, mutta puhtaalla tietoisuudella eikä sillä vastaanpanon niin elämänvirtauksella, että egoismista tai niin egosta tuleva, niin että olisi jotenkin kylmä muille, vaan niin se saattaa olla joskus pelko, että kun tunnetaan tunteita loppuun asti, että apua, sit sä olet ihan tunteeton ihminen. No se ego taas sanoo näin, että älä tunne loppuun asti, koska muuten sä olet robotti. Mutta päinvastoin se on... Tunteita tulee kuitenkin, ei kato mihinkään, että jollain okei, mitä sit, jos mä oon tuntenut kaikki loppuun. Mutta ne tunteet alkaa tulemaan enemmän siitä alkulähteestä, niitä korkeavärähteisiä tunteita. Että ego sanoo totta kai, että älä tunne, koska sä tarvit pitää kiinni vaan niistä tunteista, koska ne palvelee sinua niin hyvin. Olen kuullut tosi paljon sellaisia, vaikka ei tarvitse edes kuunnella, mutta mä näen, että sellainen ajatus on aika usealla ihmisellä. Ja sitten voi myös totta kai sabotoida niin kuin se ego ja myös se mieli, että ei mulla ole mitään mitä tuntee. Ei mulla ole mitään tunnettavaa, mulla on niin kuin kaikki hyvin. Niin se voikin olla kaikki hyvin, mutta sitten voi aina sitä hyväkin tunnetta tuntea loppuun ja tavallaan lisäämään sieltä sitä kovempaa euforisempaa tunnetta, koska itku tulee pitkästä ilosta on se yleinen. Eli sitä hyväkin tunnetta voi tuntea loppuun asti, eikä tarvitse miettiä sitä tai eikä olla tarvitse laittaa sitä ajatuksen, että muuten käytetään huonosti. Niin, koska sekin aiheuttaa, jos me ei tunneta niitä hyviä tunteita loppuun asti, sekin aiheuttaa sellaisia blokkeja meidän kehossa. Vaikka ajattelisi, että kun se on hyvä tunne, sit se ei tee mitään, mutta kyllä se tekee, varsinkin solar plexus sakralla, että jos se ikinä ei tunneta sitä ilon tunnetta loppuun asti, kyllä sekin aiheuttaa sellaisia. Ja tosi mielenkiintoinen asia, mitä mä oon huomannut itse, koska kun mä oon työskennellyt itteni kanssa, jopa kerran mä oksensin, koska fyysisesti, myös energeettisesti voi, ja kaikki se ahdistuksen tunne ja ne fyysiset oireet, suurimman osan sen on ollut illuusio, että mun eka sanoo, että sen tosi pahaan, että älä please mennä käsittelemään sitä syvemmään asti. Ja sitten huomakin, että hei, että siellä ei olekaan mitään muuta kuin vaan musta aukko tavallaan, ihan tyhjä, ei ole mitään. Niin se on ehkä mulla ollut se pahin ja voimakkain asia, mitä olen kokenut, on se, että kun mä oon aloittanut kohtaamaan sitä egoa ja just käsittelemään syvemmin itteni kanssa, että sieltä tulee just tosi pahasti niitä vastareaktioita ja siis semmoista tosi kova hengenahdistusta ja just sellaista, että happi loppuu
mutta sekin on tavallaan se illuusio siellä Matrixista tuleva niin kuin, ja just se sabotoi ja mieli, että Joo, ja sitten ja ei ole pakko tuntea siis sillä tavalla, kun ihmiset luulee, että nyt on jotenkin pakko kauheasti itkeä ja huutaa ja ihan kaikenlaisia juttuja tehdä, mutta kaikki ihmiset on erilaisia. Se ei tarkoita, että ihminen ei tunne tunteita loppuun asti, jos ei huuta tai itke tosi kovasti. Kuitenkin se tuntee ihan kehollisesti. Voi tulla vähän kyyneleitä ehkä silmiin, mutta se ei ole pakko olla just tietyllä tavalla se tunteiden loppuun asti tunteminen. Että se riippuu samalla tavalla, kun on eri pituisia ihmisiä, eri luonteisia ihmisiä ja myös tunteita tunnetaan eri tavalla. Että kaikki on hyväksytty ja myös kaikki tunteet ovat hyväksyttyjä. Joo. Halusin vaan, tuli jotenkin mieleen, että ei tarvitse mitenkään niin oikeasti vihaa niin oma ego tai kieltää sitä itseltäsi tai jotenkin työntää sitä pois, vaan kiitollisuudella oikeasti sen osa meistä, sen meidän ihmisissä. Me ei voi sille mitään, kun me ollaan tässä inkarnoitussa fyysisessä kehossa ja tähän planeettaan kuuluu se. Mutta me voidaan tehdä sen kanssa tavallaan semmoista harmonisoivaa tasapainoa ja yhteistyötä, että se ei kontrolloi meitä, vaan sen osa meistä ja sen ihan ok. Ja nyt mut nousee aktivaatiot ja muuten myös. Saat ihan hyvin aloittaa, mitä sun nousi sieltä. Jos sä haluat ottaa vastaan nämä aktivaatiot, nyt sitten ajattelee kyllä. Eli ensimmäinen, sä tiedät miltä tuntuu erottaa oma ego aina, kun sun ego sanoo jotain sinulle sun päässä. Tai kun sä toimit tietyllä tavalla, sit sä osaat erottaa egon. Ja sä tiedät miten sä erotat egotason. Ja se on täysin sallittua sinulle erottaa oma egotaso. Ja samalla hyväksyt, että sinussa on se egotaso ilman mitään rajoituksia tai ilman mitään kielteisiä tunteita. Ja avataan reseptorit siihen osaamiseen, että sä osaat erottaa ja huomata sun egotason. Okei. Tuliko sulle joku? Uskallus mennä tuntemattomaan ilman mitään pelkoa tai rajoitusta. Tai ilman, että se ego tulisi siihen tökkimään. Se on semmoinen aika vahva jopa muttokin. Miten elämässä voisi mennä eteenpäin, niin tämä aktivointi, että sä tiedät, miten sä uskallat liikkua eteenpäin, sä tiedät, miltä tuntuu. Tunne, että minä uskallan ottaa askelia. Siihen kaiken korkeamman parhaimman suunta siihen jumalallisen ajatukseen. Siihen tuntemattomuuteen, mutta just sillä hyvällä tavalla. Ihan tämäkin aktivaatio. Joo. Elikkä oikeasti uskallus liikkuu, ottaa riskejä ja uskallus liikkuu siihen tuntemattomaan. Tehdä niitä yliextemporia ja kivoja ja superihania asioita ilman mitään rajoja. Ja jos tulee jotain pelkoja, suositus on hyväksyä ne tunteet, mitkä nousee esille, ilman että sä jotenkin yrität painaa niitä piiloon ja jättää sen takia tekemättä, vaan hyväksyt ja sallit itselleen tunteen ne pelon tunteet loppuun asti. Ei mitään muuta kuin kohtia oman itseään elämän kukoistukseen. Ja ihanaa syksyä kaikille. Kyllä, ihana syksy. Kiitos kun kuuntelit.
Moikka! Moi moi!